Joskus teemme leivän itse, yleensä ostamme sen, koska se leipä on aina tasalaatuinen ja tiedämme, mitä saamme. Sama pätee rakentamiseen. Luja superlaatta tehdään aina samalla tavalla hallituissa tehdasolosuhteissa. Saat enemmän ja edullisemmin kuin saisit paikan päällä tekemällä. Superlaatta antaa sinulle paljon mahdollisuuksia. Se avaa oven uusiin ja luoviin ratkaisuihin. Luja superlaatta on kokonaisratkaisu, jonka avulla sinä säästät joka ikinen kerta.